kuten kaikki vastasyntyneet, niin myös pieni vasikka saa ravintonsa emältään. Emä imettää vastasyntynyttä vasikkaansa 4-6 kertaa vuorokaudessa. Luonnonoloissa imemisen tarve on varmistanut, että vasikka saa riittävästi ravintoa. Imeminen on muutakin kuin tekninen keino saada ravintoa. Jotta vasikka ei ime juoma-annostaan liian nopeasti, on varmistettava, että juomatutti on rakenteeltaan sopivan jykevä. Muutoin imemisen tarpeesta jää suuri osa tyydyttämättä. Maidon sisältämä laktoosi laukaisee vasikalla pitkän, jopa 15 minuuttia kestävän imemisen tarpeen. Imemisen tarpeen tyydyttämiseksi tulee vasikan saada juoda maitoannoksensa rauhassa. Mikäli vasikka ei voi tyydyttää imemisen tarvettaan juoton yhteydessä, se voi suunnata sen väärin kohteisiin, kuten toisen vasikan napaan. Varhaisiällä opittu väärä käyttäytymismalli voi johtaa ongelmiin. Aikuinen lehmä saattaa tulkita toisen lehmän emäkseen ja käyttäytyä sen mukaisesti. Imeminen lisää vasikan ruoansulatushormonien erittymistä. Ruoansulatushormonit tuottavat vasikalle kylläisyyden tunteen.